Moikka! Tää muija on ollut tosi reipas jo aamusta. Mä oon ollut pumppipampilla jumppaamassa vavilla. Tosi hyvä fiilis. Mä oon aloittanut semmosen LSP-laihdutus tai kauniimmin sanottuna hoikistuskurssin. Ja oon ollut nytten tosi aktiivinen tässä viimeisen reilun viikon jo. Niinku jumppailemaan ja näin. Ja nyt sitten vielä tän salitreenin päätteeksi niin ihan reippaasti sitten päätin vielä kävellä kotiin. Saa vielä tämmösen palauttavan mukavan fiiliksen. Elikkä kaikin puolin supermakee fiilis. Nyt on viikonloppu, lauantai. Me ollaan sikareippaita. Me ollaan yliterveellisiä. Ja iltaherkkuna vedetään proteiinipatukkaa ja siiderit jää kauppaan ja siideri jää kauppaan ja vedetään Pepsi Maxia ja liikutaan, nautitaan. Meistä tulee hyvinvoivia, kauniita, rohkeita, raikkaita, reippaita, kaikkea. Hyvää viikonloppua!